Pauli Sarajuuri, toppari. Aika paljon nuorena vaihdeltiin joukkueet, perheen kanssa muutettiin, mutta mä pelasin vähän kaikkia pelipaikkoja. Olin yhdessä vaiheessa, pelasin vanhemmissa maalivahtina ja omaikäisesti kenttäpelaajana. Aika pitkää hain omaa paikkaa, mutta ihan nuorena niin faija valmensi ja isoveli oli samassa joukkueessa. Sieltä on kyllä paljon kultasimusta. Super kiitollinen kyllä. Tulee kyllä paljon hetkiä, mitä ei välttämättä uskonut, että olisi koskaan päässyt kokemaan. Puolan mestaruus oli tietenkin ihan uskomaton kokemus. Kisoihin pääsy koko se päivä ja se on ihan uusi. Se menee ihan varmasti ihan puhtaasti kärkeen ja totta kai sitten on paljon, mutta kyllä varmaan itselle se pitkään maajoukkue jutuista unelmoin ja sitten oli kavereita ja perheet katsomassa ja sain ekaa kertaa tehdä maali Olympiastadion, niin se on jäänyt myös vahvasti. Se on joku juniorimaattelu, ei ole semmoista ihan kirkasta muistoa, on niin kuin paljon muistoja niiltä ajoilta, mutta ei ehkä sitä niin kuin ihan ensimmäistä ei välttämättä pysty kaivamaan. Alkaa tulla ikää. Aika rennosti vastapainoa tolle, että aika tykkään olla tekemisissä omien kavereiden läheisten kanssa ja ottaa aika rennosti, koittaa voida hyvin. No kyllä itse asiassa ihan kaikenlainen sportti kiinnostaa. Ei kyllä lähiaikoina jäänyt aika vähille, mutta et kyllä tykkään ihan kaikki sportti harrastaa. Golfissa toivoisin, että olisin vähän parempi. Tämä on horror-kysymys. Ehkä mä jätän sen muille. Pakko sanoa, että en tiedä ja sekin aika kohta koittaa. En tosi vaikea sanoa. Toivoisin nyt jollain tasolla, että olisin onnellinen. Ei ole mitään semmoista vielä semmoista varmaa, mitä kokisin, että olisi mun juttu, mutta eiköhän sieltä löydy. Isoin kohokohta urallani on toi EM-kisoihin pääsy. Että nyt kovasti odotellaan, että päästään ne pelaamaan ja sitten